kovin iso tämä. Aika pieni. Mutta tuossa tuli tässä Orkan 7 nyt. Orkan 7 senttinen small vissi. Tuossa tuli äsken small fish vitosella, katsokke. Kuin hyviä vileaameli. 9 metrin vees. Nyt tullaan taas perässä. Nostetaan koko ajan. Nyt on. Perhana kun klipeis ot. On. 80 millisen kaverin nappas nyt. Välillä ottaa kikki ja välillä tasuri. Näppäs. Varovasti. Nyt. Sieltä kaverilla tuossa. Se tuo avannurre. Pikkuahvi. Kovasti siihen pöllähti niitä alle, mutta vielä ei ole isoja kunnon. Vielä ei ole filekalloa pöllähti. Nyt sieltä taas tulee joku. Ja nyt. Nyt rupeaa olemaan jo filekahvi. Joo, siitä se lähtee taas. Uusi reissu ja Tingeri on siinä tulilla ja siinä on vapaatelinnet ja tuossa mulla on kaikki tarvikkeet sitten. Lisäviehet on muut siellä pakko laatikossa ja näin. Ilma on plussan puolella ja plussan puolella ja tuota lumen pinta on vähän laskenut nyt kun se on laahtunut, mutta tuota ja vähän on vesillä paikottaa, on sitä sohjoa tuolla, mutta tähän asti on vielä piässyt, että ei ole niin pahasti mennyt kuitenkaan vesille. Siinä kaveri tuli tuossa. Mutta ei ole ollut. Ei ole ollut. Mutta selkeitä syönnösparveja tässä, että nyt tullaan tuossa. Kato tähän ottakaa. Laakasko se tämä yhden ottaminen nyt tämä homma? Laakas. Yksi kun ottaa, niin se ottaa kyllä sitten saattaa ottaa muuta. Se on pienempi heti. Otti. Vähän oli jarru löysillä. Unohtu äsken. On kahtokkeen hyvän kokoinen. Kyllä, sieltä aina joku erehtyy näpsin. Yleensä kun se yksi ottaa, niin sitten saattaa laaveta tämä, että niitä rupeaa sitten muuttiin napsin. Onneksi ei ollut tuo isompi. Mulla oli jarru vähän löysellä, on tuntuu narahtava, että ei ollut se isompi ahven tuo. Oh.
Piäskö irti? Piäs! Voi hyvää isää leittä. Siinä 10 sentin kaveri. Nostettiin vähän kokoo. Tuletko sä vielä nykäisen? Mitä nää nyt oikein meinaat? Ota nyt hyvä ihminen kiinni. Otti! Ei oo iso. Ei oo kovin iso. Mutta kyllä se nyt ihan tommonen vilekala on kuitenkin. Nyt ei ihan mörkö oo. Siinä nousi näköjään heti perässä. Pari ahventa. Nyt otti. Ihan vilekala on varmaan. Jääkö jää? Ei, hyvä. Näyttää jääkö se tuonne jääkanteen kiinni tuon alareunaan. Hyvää vilekkalaa tuli. Nyt. Vile. Olisikohan vilekkalaa? On se. On se. Sille jää toinen ihmettelemään alapuolelle, että minne se kaveri hävisi. Hyvä. Heky oranssi mahane. Tuo. vkstore.fi